On tää melekosta. Ollaan täällä Töölön torilla Helsingissä. 6.12. Marssi alkamassa muutaman minuutin päästä. Poliiseja, herra jestas. Nähtävästi sinne kulkueeseen ei ihan kuka tahansa, tai varmaan pääsee, jos sanoo menevänsä, mutta en minä kyllä noiden poliisien läpi tuosta mene. On jotenkin tosi outo tunnelma. Tuntuu vähän omien arvojen vastaiselta tulla tänne sisäpuolelle, mutta ei päässyt ilman. Jestas on kyllä kamala sen. Ihmisiä on kyllä mukavasti. Vielä ei näy mitään vastamielenosoitusta tai vastakulkua. Poliiseja on kyllä sitä varten erittäin paljon. Mua jännittää jostain syystä todella paljon. Ilmeisesti jotain tapahtuu, kun poliisit lähtee matkaan. Hevoset saapu. Kiva varmasti paikallisille, tuolla niinku porukka viettää iltaa. Olkkarista näkyy sitten kaupungissa asumisen hyvät ja huonot puolet. Mä olin ihan kaukana, mä en saa mitään selvää. En kyllä tuonne väkijoukossakaan mene. No se loppui siihen. Ohjattiin ulos, kun ei mennyt siihen kulkueeseen sisälle, mikä on ihan ymmärrettävä. Mä en vaan tiedä, että mihin suuntaan se on lähdössä tästä. Mitä helvettiä? Äsken tässä oli kauhea barrikadi ja ne ohjasi nyt oikeesti pois, mutta sit minuutissa ne vaan lähti ja nyt tosta pääsee vapaasti. Okei. Juu. Nyt on hepat siinä, mutta kyllä sinne pääsee liikkumaan. Voinko mä nyt mennä vaan takaisin sinne sisään? Vähintään mielenkiintoista nämä turvajärjestelyt, kun tosiaan äsken tossa oli, tuolta tultiin sisään, niin siinä oli poliisiparrikaadi. Piti luvan kanssa tulla sisälle tähän torille. Mä menin tonne noin, jonka jälkeen poliisi tietysti, kun sanoin, että en osallistu kulkueeseen, niin ohjasivat minut ulos. Ja minuutti sen jälkeen koko barrikaadi tuolta lähti pois ja nyt tähän pääsee kuka tahansa. Ehkä se oli toi torikokous, mikä sitten tuossa oli. Ja nyt kun kulkue lähtee, niin tässä oli yllättävän hyvin järjestetty, että selkeästi ei saa huudella tuolta kulkueesta, vaikka ulkopuolelta yritetään provosoida. Niin Jumalauta. Aika nopeasti meni se provosoituminen Kankkulan kaivo. Kyllä tuntuu puolustaa nopea. Ihan avoimesti heilaa täällä. Ei haluttu kertoa mitä. Aika teiltä vähän nappitervehdys.
töitä niinku teiltä noiden kavereilta? Töihin. Mikä te töihin? Maanantaina taas töihin. Ai jumala. Miksi te kävelette ihmisten kanssa, jotka tekee napsitervehdyksen? Miksi tää esiinny omalla naamalla? Täällähän on loppupäässä oli paljon provosointuvampaa porukkaa. Siinä se oli. Nähtävästi kulkuen menee ja tuolla pidemmän. Täytyy kyllä sanoa, että mä nyt vähän ihmettelen, että mikä tämän 612 kulkueen tarkoitus on. Siis eikö tää ole isänmaallinen kulkue? Täällähän on kunnon meihin. Onks tuolla jotain vastamielenosoitteita? Toiset tuolla olohuoneessa bileettää. Hei, täällähän on ihan kunnon meihin. Tännekö ne kaikki poliisit siirtyi? Soihtukulkue menee niinku tuolla. Ja täällä on sitten... Mä en tiedä, nyt mä aikaisin kävelen keskellä tietä. Ne pitää... Joo, se kulkue menee tuolla. Jumalauta. Joo, ne pitää se vastamielenosoituksen tässä tai vastamielen osoittajat vähän kauempana. Eihän ne varmaan kuule yhtään mitään tuolla. Wow. Vastamielenosoituskulku on nähtävästi lähtenyt kanssa tästä liikkeelle. Mä nyt lähden chiigaamaan, että mihin he ovat menossa. On kyllä paljon poliiseja, pojat ja tytöt. Paljon enemmän oli tässä poliiseja kuin siellä oman näkemykseni mukaan kuin siinä 612 puolella. Siitä on Volvo hyvä yrittää päästä. Ai juukeli. Jumpelain. Ui saatana. Menisin kaataa. Täällähän on ihan kunnon. Joo, koska näytti 57. Nyt on kyllä jo. Ilta pimenee, niin
Enpä koskaan kokenut vastaan. Oh. All right. Nähtävästi se 612 kulkue, missä mä aluksi olin, niin se on päässyt kohteeseensa, joten tämäkin on tulossa päätökseen. Tuolta ei päässyt, joten pitää poistua tätä toista kautta. Tää on todella outo se tuppi kyllä. Sitä 612 kulkuetta mainostettiin niinku sellaisena isänmaata kunnioitettavana tapahtumana, mutta sitten todellisuudessa siellä olikin niinku, en minä tiedä mitä ihmisiä ne oli oikein. Ja sitten tämä tapahtuma oli se vastamielenosoitus sitä kohtaan. Oli paljon porukkaa, oli paljon poliiseja. Turvallisuustoimet oli tiukat tosiaan. Mielenkiintoista. En ole koskaan ollut vastaavassa tapahtumassa, joten tämmöinen niin kuin nämä ajattelumallit tai maailmat eivät todellakaan kohtaa omieni kanssa, joten tai siis en ole koskaan avoimesti osoittanut mieltäni mistään asiasta. Niin siinä mielessä hauska kokea tämmöinenkin tapahtuma. Ei kai siinä semmonen itsenäisyyspäivän ilta, vaan todellisesti varmaan flunssassa huomenna. Sitten ihmiset vaan lähtee pois koteihinsa. Mikä siinä? Ulkoisiin silmin niin kuin mun mielestä ihan hyvin järjestetty ja poliisi pysyi asiallisena, vaikka siinä huudettiinkin paljon vastalauseita, mutta ehkä se kuuluu asiaan. Ai että, onpa mukava olla takaisin täällä turvallisilla huudeilla. Mitään poliittisia agendoja.